kun meillä on nimittäin tilanne, että meidän mikrofoni sopii tuohon teidän pukuun ihan vallan mainiosti. Kyllä. Tämä on ihan tarkkaan valittu. Etukäteen mietitty. Kyllä, me pohdimme minkä värisen laitamme. Tätä, kaikki puhuu nyt, että kaihon vuosia, viimeiset juhlat ja mitä tämmöisiä juttuja tuntuu lukea. Niin tarkoitatte, että on niin, viimeinen kerta. Niin. No mulla on paljon hyviä muistoja, että 12, tämä on 12 kerta. Ja jokainen kerta on erilainen. Mutta jos mä vertailen niitä yhtään, niin ensimmäinen kerta on ollut ehdottomasti se, jossa mä oon jännittänyt kaikkein eniten. Mä jännitin ensimmäisellä kerralla niin paljon, että mä en muista siitä kerrasta mitään. Suurin piirtein alusta loppuun vaan jännitin ja meni varmaan niin kuin harjoittelun piikkiin. Vahvasti tuo ensimmäinen, mutta sen jälkeen tavallaan tiesi, että minkä tyyppiset juhlat on. Mutta siitä huolimatta mun on tunnustettava, että kyllä niin kuin jokainen vuosi tänäkin vuonna, niin pikkunen jännitys jää aina edelleen. Että tuossa vähän naureskeltiin kotona, että se varmaan johtuu kyllä siitäkin, että sit jos on tämmöinen laahus homeessa, niin tuollaisia pieniä haasteellisuusmomentteja aina mukana, että kuinka siinä sitten loppujen lopuksi käy, että astutaanko lameen päällä vai eikö astuta ja miten kaikki sujuu, niin on siinä semmoista hauskaa aina. Onko toistaiseksi kaikki mennyt kuitenkin hyvin? Oikein hyvin. Yhtenä kappaleena tuo näyttää vielä olevan. Yhtenä kappaleena kyllä. Nyt oli vähän lumimyräkkää ja muuta. Oliko sitä teillä jotain ongelmia tänne saapumiseen tai muuta? No meillä ei ollut oikeastaan juurikaan mitään. Että ihan hyvin meni matka, eikä oikeastaan ruuhkaakaan. Ehkä saisimme nyt katsojille kuulla vähän enemmänkin tästä puvusta. Mikä sen tarina on? Suunnittelija oli Sinikka Nikanderin suunnittelema ja toteuttama pysu. Mun on tunnustettava tässä, että minulla on itsellä äärettömän vähän, jos ollenkaan, aikaa miettiä tai suunnitella pukuja. Tuossa sen verran työt pitää kiireisenä, mutta mä oon voinut sitten luottaa aina joka vuosi sitten Sinikka Nikanderin niin tänäkin vuonna, että sillä tavalla sitten päässyt vähän niin kuin helpommalla, että hän on miettinyt nämä asiat mun puolestani ja sitten on niin kuin yksi murhe ollut aina vähemmän. Missä nuo kaikki entiset puvut ovat? Mikä niiden kohtalo on? No, osa on tallessa ja osa on ollut sitten sillä tavalla, että on ollut vain sen illan käytössä ja se vähän riippuu sitten, että niitä on ollut joitakin tässä. Nyt kun tämä on teille tuossa nykyisessä tehtävässänne viimeinen juhla, toistaiseksi ainakin nykyisessä tehtävässä, niin onko teillä jotain nyt erityistä, mitä aiotte nyt repäistä, mitä aiemmin ei ole voinut tehdä? Vähän mietimme tuossa, että uskallammeko tanssilattialle, mutta Harkinnassa. Harkinnassa vielä, joo. Mikä sen niin uskallettavaksi tekee? Tämä laahus. Niin sitä ei pysty irrottamaan mitenkään. Niin, kyllä tuo laahus on se, joka tuo sen haasteellisuuden tuohon parketille. Me jäämme katsojat sitä nyt jännittämään. Kiitos oikein paljon. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos. Se on todella haastava. No se on hieman haastava tänä vuonna kyllä.